Hei hei! Super Mario Makerin Mystery Mushroomien haalimisprojekti on vuoden tauon jälkeen palannut laihoin tuloksin. Toisin sanoen kaksi yritystä jo takana ja ei sitten mitään kädessä. Voi sanoa, että kokemusta rikkaampana, mutta muuten kyllä niin kuin ei ole mitään kehumista ollut kyllä siis. Edellinen kerta erityisesti jäi kirvelemään, koska se oli yhdestä ainoasta hypystä kiinni, että ei saatu sitä Mystery Mushroomia. Että nyt pitää varmaan ruveta välttämään noita RNG, että jos on yhtään RNGtä, niin niitä ei kannata sitten yrittääkään sellaisia pelata. Mutta ei muuta kuin taas Mario lähtee matkaan ja let's go niin sanotusti. The Cruel House. Julumatalo. On kyllä melko julumatalo. Mitäs tehdään P-Switchillä? Selvisin. Josi saa sinut syödä. Kiitos. Suohan Josi ei pystynyt syömään. Pysty. Joo. Kuinka tuonne nyt sitten muka pääsee? Josin avulla. Missä Josi hävis? Joo, eihän tästä voi mitenkään selvitä. Vai voiko? Säikähdin. Jatkis. Tää on kaisoblokkeja. Tätä muistanut, että Josi pystyy näitä syljeskelemään, näitä tulipalloja. Ai että, olisin tuo nyt pitänyt muistaa. Tämä meni huomattavasti helpommaksi nyt tämä. Otetaan täältä sentään elämä pois täältä kolikoista, niin helpompi jatkaa. Josia ei varmaan voi ottaa mukaan, vai voiko? Ei voi ottaa. No, se olisikin ollut liian hyvää ollakseen totta. Ei kai täällä sitten mitään kaisoblokkeja ollut. Voi että. No, tämä ei mene RNG-kategoriaan kuitenkaan. Oikein ihana yritys ja erehdyskenttä! Katoppas! Sequence break. Mitäs? No niin. Alempi oli äsken, niin olisiko nyt ylempi? No ei tietenkään.
Tämähän oli siis loppujen lopuksi juustoa parhaimmillaan, koska tällä P-Switchillä hän saa tämän pysähtymään, tämän treadmillin. Ja Josinkin sai mukaan. Ei ollenkaan huono. Mitäs täällä nyt sitten? Pitääkö toi Josi nyt kumminkin dumpata? Tässä joutuu... Jaa, no niin. Kauhia. Mikä tämä on tämä paikka? Ainakin sai jatkomahdollisuuden. Oho. Ei oo helppoo. Loputtomasti tulipalloja. Ai laikit. Mitä? Not fair. Kaiken maailman kaisoblokkeja ja muita, siis tää ei ansaitse peliaikaani tämä kenttä. Ihan oikeesti. Ja enkä muka hypänny jo ton Bowser Juniorin päälle tarpeeksi monta kertaa. Kiitos. No niin, mikä täällä nyt sitten odottaa? Lisää juoppomarjoa. Ei. Siellä on maali ja kaisoblokki. Ei ollutkaan. Ponnahduslauta. Yes. Kyllä oli julma talo ihan nimensä mukaisesti, mutta ja menihän siinä ihan sairaan kauan aikaa, mutta mieluummin otan sairaan kauan aikaa kestävän kentän kuin sen, että menetän elämiä tässä super expertti challengein aikana. Kiitos tuosta niin checkpointista. Jos siitä nyt voi kiittää. Bullet Fest! Katsotaanpa, minkälainen Bullet Fest. No joo, ei tämä nyt niin pahalta näytä. Se on tietysti, että bulletteja tarvitsee sitten tonne toiseen suuntaan ihan eri malliin, että... Joo, mikähän tässä on nyt sitten se super... Pakkohan tässä on joku super expert twisti olla. Hurray! Tästä katsastetaan tuolla bulletilla ja... Okei, no niin, tää on se super expertti twisti, että pitää... saada niin mahdottomasti noita bulletteja tonne menemään tonne toiselle puolelle, että ei oo tosikaan. Sitä varten tässä on tämmönen. Nyt mennään sitten, boijaat. Oh no! Oh no!
Voi jotta kun on niin lähellä. Miksi? Mitä täällä tapahtuu? No nyt näyttää lupaavalta. Miten tämä voi olla näin vaikea? Haukkasin liian ison palan. Ei vitsi, olin ihan varma, että nyt riittää. Miksi? Miten voi olla niin vaikea tuonne tasanteelle laskeutua? Mä en olisi missään tapauksessa pitänyt kestää näin kauan, että päästään taas tänne rannalle. Saatika sitten se, että tässä kuolee tällä lailla. Miten ihmeessä? Kyllä se jossakin vaiheessa on pakko tunnustaa tosiasia, että meikäläisestä ei vaan ollut tuota kenttää menemään. Ja nyt ollaan tuhlattu elämiä niin mahdottomasti, että tästä superekspertistä, niin tästä ei ainakaan läpäisyä varmasti tule, mutta pelataan loppuun. Bowser Juniorin Playhouse.
mikähän tästä tekee superekspertin sitten. Tuleeko toi tuliviisari takaisin? Hup! Jaa. Voi tällainen tapaus. No niin, suoraan. Aika tarkka tykki kyllä. Kaksi niin kuin ihan täydellistä osumaa. Makikoopa vielä sieltä. Ja oikein mukava. No niin, eikä siinä. Menkää te sinne laava. Että tää tulimari onkin hyvä tässä. Ei saa menettää sitä missään nimessä. Joo. Aivan älyttömän kekseliäs pelimekaniikka kyllä. I like it. Että miksi en tehnyt kierrehyppyä? No niin. Tulee vielä kerran, se tuli viisari! Olisiko tonne ylös päässy? Ei kyllä nyt pelottaa. Miten tällaisesta voi... Tää on justin tällaista niinku RNG:tä kuva olla ja voi. Onko tästä mitenkään selvitä? Kysy vaan. Ei! Aivan käsittämätöntä säkää. Ooo! En halua menettää viittaani. Ei, nyt menetin viittaani. En sitä tiedä, vaikka täällä on muissakin paikoissa viittoja. Kyllä. Kuinka kauan tämä voi jatkua? Ei voi olla totta. Selvisin. Tässä nyt sitten vielä. Tämä nyt kauhean kauaa voi enää jatkua. Tai voihan se tietysti. Onneksi on jatkis. Mm-hmm.
että nämä on kaikista ärsyttävimpiä nämä köynnökset! Jos ei saa rauhassa hyppiä, niin kuin nyt vähän näyttäisi olevan. Mitä? Aina vaan jatkuu. Ja tässä vaiheessa ei ainakaan voi luovuttaa, se on ihan selvä. Okei. Okay. Sinun olisi pitänyt mennä. Pystyykö sinne mennä uudestaan? Ei todennäköisesti voi. Voi! Mennä sitten. Joo, ja kuolla. Mm-hmm. Jaha, siinä on siis ajastettu ovi myöskin. Mitä ihmettä? Yes. Oh no. Tosi reilu bossi fightti. Syynä. Tulipallo oli paljon vaarallisempi kuin toi itse Bowser Junior. No, meepä nyt sinne oveen. Ei voi olla totta. Niin kuin sanottu, niin tulipallo on paljon vaarallisempi. Mutta vieläkö jotain? Ai niin joo, tietenkin toi Bowser Juniori tuolla vielä jää. Ei oo helppo. Siellä. No niin, se on sitten kaksi kenttää menty vasta tuota niin superekspertille ja puolet elämistä menny, että hauskaa on tietysti ollut siinä Bullet Festis meni ihan törkeän kauan. En kyllä puolustele sitä yhtään, että ei olisi pitänyt päästää sitä tilannetta eskaloitumaan sillä lailla. Bowser's Junior's Playhouse oli semmoisen suhteellisen hyvä kenttä, mutta. Don't give up. No, yritän olla luovuttamatta, vaikka kyllä tuntuu siltä, että luovuttaa pitäisi. Tommonen palikka
panikkajuttu siellä. Jäin vissiin junasta. Tuleekohan se ikinä takaisin? Tuli. Tuli sentää. Mitäs sieltä tulo? Tykin kuulija. Joo. No mutta mihinkäs päin me nyt sitten lähdetään? Varmaan tuonne päin. Pukas vähän lisää vielä. Tää onkin ollut oikein... Tämä... Ei, jäin kyttistä. Ei. Kantava teema nämä bulletit. Oo! Oh! Siitä! Ei, mitenkään. Pitääkö näitä bulletteja jotenkin käyttää hyödyksi tuossa ylittämisessä? Ei. No oli itse asiassa noi bulletit, niin ne oli kyllä aika hyvässä kohtaa tuolla alhaalla menossa. Joo, taas sen verran oli epäselvää, että mitä tuossa pitää tehdä, että ei kannata yhtään sen enempää upottaa elämiä tähän. Siinä oli taas ensimmäisen sekunnin kuolema. 10 sekuntia. Pystynkö siihen? No. Jos tuossa olisi niin kuin Very many shell jump. 70. Skip it. No. Työtä käskettyä. En missään tapauksessa halua niin monta shell jumpia tehdä. Trial to a true Mario. No niin. Minä arvostan trialeita. Varsinkin tällaisia, että... Okei. Tämä on siis triplet jumpi. Ei! Niin, hyvää päivää. Minusta ei ollut oikeaksi Marioksi. Boss battle, no niin. Viimeinen tämmönen Battle Royale-kenttä loppukin tosi hyvin. Ei. No mikä juttu? Joo, sieltä tulee... Kuinka pitkälle tuonne voi mennä? No niin, sinäkin siinä. Niin missä se bossi on? Siinähän on. Minä nyt Bowser Junioria vastaan voin aivan hyvin tapella, ei. Tarviiko tätä vastaan edes taistella, jos tästä kerran pääsee eteenpäin näin? Tarttee sitä.
Mitäs sitten? Josi? Mhm. Epäilen jotain kaisoblokkeja ja muuta. Sormi pääsee kunnolla testiin. Vieläkö on yksi? En tietenkin. Niin, eikö me nyt olla Bowseria jo nähty ihan tarpeeksi? Sitten ottaa tulikukka vielä Josin suuhun. Mitä ihmettä? Ei! Hyppää! Ei oo totta, selvisin. No niin, mihinkäs me nyt sitten mennään? Mennäänkö me tänne? Vai mitä? Justin tämmösiä ärsyttäviä. En löytänyt tuosta kentästä ulospääsyä. Ei, en enää mielekkääksi jatkaa. Ja aina vain kolmannen kentän läpäisyä tässä yritetään. Tonight. Okei. Se oli sellainen. Jaa. Semmonen precision level. Varmaan yhtä monta noita pääkallojunia. Mm.
Saa sitä yrittää. Kangaskaan, no niin. Oi että, nää on pahoja. Justiin vähän aikaa sitten katsoin Ryykaarin video, jossa oli juurikin tämmösiä näitä precision systeemejä. Aina joku Pokemoni on pääosassa. Pitää justiin saada sinne sopimaan väliin. Ja minusta ei ole niitten päihittäjäksi. The final trial. Mennään sitten. Hyvää päivää. Lennä vain. Lennetään sitten. Tonne nyt pääsee. Ihanko näin vaan? Kumpi näistä? Toi pidemmällä oleva. Just fly. Kaiso. Ei, mitä ihmettä. Just fly. No niin, sinne meni kauan vaalittu sulka. Voiko sitä saada enää takaisin? Ei tietenkään voi. Nyt on viitta. Just fly. No ehkä me mennään tonne ylös ottamaan vauhtia, niin sen jälkeen lähdetään lentoon. Saanko täällä edes vauhtia otettua? Tonne päin. No en varmasti lennä. Lennetään tästä. No kato. Ei puhunut palturia. Palturia toi kentän nimi. Lennä vain. Lennä vain. No, siinä oli teille lentoa. Lentoa kerrakseen. Aivan kauhia kenttä. No niin, 36 elämää ja 3 kenttää pitäisi puolessa välissä ollaan, niin ei mitään mahdollisuuksia. Varsinkaan kun tulee tämmönen ensimmäisen sekunnin kuoleman kenttä.
Green Gilled Grotto. No niin, nyt kuulostaa hyvältä. Tämmönen teemakenttä, niin ne on meikäläisen leipälajia. Ehkä. No tämmönen ei kyllä oo ihan kyllä kuitenkaan. Face des erreurs at apprend. Et apprend. Ensimmäisen sekunnin kuolema. Ice and Fire, The Wolf. Okei. Näitähän on ollut ennenkin tämmösiä tule ja jää lauluja. Oi. On kyllä todella. Tämä muuten voisin ehkä tykätäkin, mutta tässä on tämä aikarajoitus. Okei, sitä ei olisi missään. What? Tuoko pitää ottaa mukaan tämä kuori? Voisko olla? Joo. Pitää olla sen verran nopea, että mä ei herää tämä kuori. Ehkä. Mutta ei se auttanut mitään. Saanko tässä odottaa jotain? Mitä ihmettä? En kyllä keksi. Muuten hyvä kenttä, mutta valitettavasti en tuosta keksinyt enää pääsyä eteenpäin. Refined Saitama, P-Switched. No niin, siellähän on One Punch Man on kanssa tehnyt kentän. Next. Ei hyvää päivää. Hyppy tuolta piikkien välistä ja sitten vielä pitäisi ponnahtaa muka takaisin, niin ei missään tapauksessa. En aloita alusta. Menee elämä. En halua menettää yhtäkään elämää. Haluan sentään yrittää sitä kenttää ennen kuin. Jaa, vai että semmosia bloopereita. Pilviin ei varmaan ole tarkoituskaan mennä. Okei. Siinä meni mahdollisuuteni. Okei.
mutta tääkin on toteuttamiskelpoinen kenttä. Tällä kertaa ei paukauteta tuota bombiblokkia. Otetaan tosta vauva Mario ja sen jälkeen just noin. Vai se piti mennäkki. Nyt on sitten uudet blooperit täällä ahdistamassa. Hui! Ei tässä muuten mitään, mutta ei oo checkpointtia. Checkpointti olis kova kyllä. Unohdin, että noi ampuu. Vaikka oot vieressä. Ja läpi! Ush. En olisi kyllä arvannut, että pääsen, mutta näin sitä vaan. 22 lifea ja 2 kenttää jäljellä. Tää on kestänyt siis aivan käsittämättömän pitkään tämä runi. On tullut tämmösiä niin kuin ihan pelattavia kenttiä ja sais kyllä tulla enemmänkin. Tälle haluaisin antaa tähden, ellei siinä menisi niin kauhean kauan. 24 lifea vielä. Se on neljäs osa. Mutta kolmas osa on... Kolmas osa on sitten taas kentästä jäljellä. Okei. Siinä oli jo yksi henki höllässä. Oi. Nyt on käyttistä. Oi kauhia. Kuinka tällaista voi edes? I can't even. Tässä alkaa pikkuhiljaa menettää toivonsa, mutta mission almost impossible, siinä on pieni toivo. Toivon kipinä kuitenkin.
No niin, sieltä tuli. Oh! Joo. Väistetään vasemmalle. Boom. Ja sieltä. Ei! Okei, eli ei mitään kysymyslaatikoita tässä kentässä oteta. Se on ihan selvä juttu. Tässä on hyvin aikaa, joten ei kannata hötkyillä. Siellä oli siis laattoja. Ajattelin, että olis pitänyt noitten... Miten ihmeessä? Olis pitänyt noitten koopien päältä hypätä, mutta ei sentään. Mutta miten tuonne pääsee? Se on Mission Impossible. Eihän tonne yllä. Vai pitääkö siinä olla joku niinku... Tuplaloikka. Pitää varmaan olla tuplaloikka. Koska ei tonne yllä muuten. Pakko se on yrittää kerran tehdä. Joo, ei. Se... Ei olisi auttanut, vaikka olisi hypännyt saman tien, koska tuota, niin se pituus ei olisi riittänyt joka tapauksessa, vaikka se olisi ollut se tuplaloikka. Way of the Outsider. Tämähän kuulostaa Dishonoriltä. Oi, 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 länki Mario. Nyt on käyttistä. Ehkä. Tää on super expert, joten tää on kyllä, tää on vaikea, mutta tuota, tuolla on lisää länkisieniä. Ahaa, okei, elikkä tuossa pitää olla vaan hoikkana poikana, ilmeisesti. Jos ei hoikkana poikana pysy, niin ei hyvä heilu. Oi, että harmittaa, jos tää joutuu skipata tämän kentän, kun tää on niin... Vaikuttaa jo nyt niin hyvältä, että... Okei, elikkä sama uudestaan. Mites tonne jatkikselle pääsee sitten? Ja kummalle puolelle kannattaa mennä? Huu! Voi että, lisärisieni olis kyllä ollut. Ei! No niin, tonne ei voi enää päästä, vai voiko? Ohohohohoi! Ei mitään ongelmia. Jee, hän pystyi siihen. Ihaa. Okei. Okay. Toi nousee tuolta, joo. Ja kuolema. Okei, okay, elikkä ei kannata mennä... Mennä heti tässä. Sieltä tulee buu-aalto. Että... Mene, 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 Mario! Kiitos. Ai että, olisi pitänyt mennä heti. Taas kerran! No, noin. Mitäs sitten? Tämä loikka ja... Oho, loikka! Nyt on mahikset ehkä. Sinne! Ei, miksi Mario teit tämän minulle? No,
vielä menee hyvin. Ja ei, epäonnistuin. Kyllä aivan kammottavasti ei jää tuota miettimisaikaa! Haa! Miksi? Haa! Ei. Haistoin vielä toivon käryä, mutta se oli ihan turhaa. Ei, miksi? Do it, Mario! Yeah! Mitäs seuraavaksi? Sinne! Mitäs sitten? Vielä onnistuu, ei! Sinne on mahdollista päästä tuonne. Toivottavasti se on jatkolippu. Tai jopa maali. Se olisi kyllä mahtavaa. Yeah! Länki Mario, you did it! 13 elämää viimeiseen kenttään. On kyllä vähän sen epätoivoista, mutta... Never give up! Never give up! Sanon minä. Oi kauhia. Tuo oli tosi hyvä kenttä. Vaikka menis kuinka kauan, niin minä annan sille tähden. New record! Lisää tällaisia kenttiä. Kuinka monta elämää tuossa meni? Menikö siinä 10 elämää ainakin? Viimeinen kenttä. It's now or never. Kiitos, ei. Joku enempi M-tas. No niin, sen saa heti skipata. Samalla sekunnilla. Joo, nyt ei tuhlata yhtäkään henkeä ennen kuin ollaan varmoja, että voi olla läpäisemiskelpoinen kenttä. No nyt näyttää. Aikaa on hyvin. Näitä ei ehkä kannattaisi mitään edes yrittää avata. Mitä ihmettä? Miksi tää tuntuu niin tutulta tämä kenttä? Onkohan ollut tässä jossakin joskus aikaisemminkin? Avain. No tuolla on ainakin noita springejä, että sinne ei ainakaan varmaan pääse. Voiko olla, että minnekään toi vie toi avain ovi? Olisiko täällä dev... Okei. Semmonen. Noni. Oi että kun jotenkin tuntuu, että... Ei. Mennäs tästä. Huu! Mitä täällä tulee? Mä en luota mihinkään! En luota mihinkään! Mitä täällä on täällä ylhäällä? Täällä yhtään mitään. Että kun pelottaa, ei uskalla mennä niinku metriäkään eteenpäin ilman, että... No niinpä tietysti! Pitääkö nyt kokeilla tämä avainovi ihan huvin vuoksi ja urheilun kannalta? Okei, se ei ollut välitön kuolema kuitenkaan.
Joo. Tällä voi, tällä springillä, niin tällä voi päästä vielä pitkälle. Nimittäin tonne ylös pääsee sitten. Joo, se on tarkoitettu otettavaksi. Mutta... ei ollut kaisoblokkeja tuossa kohtaa vielä. Ai että! Säikähdin niin mahdottomasti. No niin, tästä pitää nyt vaan mennä niin... Like a boss! Nyt oli noin monta. Mutta tän springinhän saa otettua mukaan. Joo. Tuonne menee. Niin. Haa. Niin noi tippuu noi. No varmasti tippuu. Joo. Okei. Mutta mihin toi P-switch-ovi ei varmasti mene mihinkään. Sen paikkaan, mihin haluaisin mennä. Okei. Ei oikein hyvältä vaikuta. Ei, ei! No niin, katsotaanpa nyt mitä tässä niinku oikeesti tapahtuu. Okei, tosta olisi niinku pitänyt mennä vissiin. Joo. Oletetaan, että clownkaaria ei tarvita mihinkään. Oh, I see. Voi olla totta. Miksi? Miten voi unohtaa, että tuossa on noi kaisoblokit? Eihän tuonne mitenkään pääse. Vai pääse? Aika epätoivoista. Koska siellä on kumminkin niitä tvomppeja on niin valtava määrä siellä ylhäällä, että... Siinä on mahdollisuus, jos ei tuota viimeistä triggeröi, että se menee tonne alas asti, tuota viimeistä muntseria. Joo. Ei, sitä voi olla triggeröimättä, koska tuohon tulo toi kolmas muncheri. Miksei kukaan voi kertoa minulle, että tämän P-switchin voi ottaa mukaankin?
tuonne on mikään pakko mennä tuonne alas. Ja näin. Mutta mitä on vastassa? Jos olisin tuon keksinyt pikkusen aikaisemmin, niin se olisi ollut ehkä jotakin järkeäkin. Nimittäin nyt, kun tulemme tänne, niin ei mitään käsitystä, mitä minne päin mennä ja mitä tehdä. This is where it ends, my friends. Goodbye, cruel world. Mitä ihmettä? Noniin, pick a pipe. Mikä näistä vie oikeaan paikkaan? Keskimmäinen on hyvä. Ei no, ei, siellä oli viimeinen. Siis mit... Mitä ihmettä? Niin lähellä, mutta kuitenkin niin kaukana. Et sä tota vasaraa tosta. Vois saada. Tuolla tulee joku trolli vielä lopussa. Ei, tää ei voi päättyä näin. Mutta totta se on! Totta se on! Viimeisellä lifeilla superekspertti läpi! Täytyy sanoa, että en missään vaiheessa sen jälkeen, kun se bullet... Mikä se oli? Bullet fest vai mikä se oli, kun menetin siinä niin monta elämää. Niin... ei oo totta! Tää kyllä pikkusen kompensoi sitä edellistä ryssintää. Että oli oikein niinku... sydän pamppaili tuossa lopussa. Yes. Pam! Pam! Ja sieltä Pulploksin mallo saadaan mukaan. Siis mitä 3 enää tarttis saada Mystery Mushroomeja, niin sitten olisi kaikki ja voisi sanoa, että GG Super Mario Makerissa. Mutta nyt meni 3 yritystä, että saatiin Mystery Mushroomi, niin josko seuraavaksi saataisiin jo niin kuin toisella yrityksellä? Tai sitten siinä on vaan salaisuus se, että täytyy vaan tarkasti valita kenttänsä, mitä rupeaa ylipäätänsä kokeilemaan. Trollikentät, ne voi olla niin kuin arvossa arvaamattomassa, kun jos niistä keksii sen, että miten se mennään, mutta sitten toisaalta ne voi taas syödä noita elämiä ihan käsittämättömät määrät. Mutta tällä kertaa meni aivan loistavasti, en tosiaan olisi itsekään uskonut tähän läpäisyyn, mutta
Totta se on. Nähdään seuraavalla kerralla. Se on moi.